Jaha, täällä on meillä nuoret päässyt armeijasta. Marraskuussako se oli? Joulukuussa. Joulukuussa. Matilaisen Toni ja Karran Simo. Mites mikäs sotilasarvo sieltä nyt teille jäi? Mulla jäi semmonen upseeriarvo, Vänrikki. Vänrikki. Vänrikki mä kotiin. Mikäs Toni oli? Maahan ryhmänjohtaja oli kersan. Noniin. Armeija ennen kävitte kisaamassa silloin. Toni kävi yhdet jäsenten väliset ilman lisenssiä kokeilemassa ja Joo. Simo kävikö sä 4 kilpailut? Mulla on mä kävin silloin SM silloin joskus, tai niinku viralliset niin. SM silloin 2022 vai 1. Ja sitten Ylöjärvellä kerran ja täällä 2 kertaa jäsenten välisessä. Ja mä muistelen sun tuloksia, että eka kisat taisi olla 400 kiloa ja Eikö niin Pornaisissa oli ensin? joo, viimeiset kisat taisi olla 510 kiloa. Joo, kyllä. Siinä on. Eli ennen Inttiä päästiin 500 ja nyt sitten kun päästiin Intistä pois, niin lähdetään tavoittelemaan varmaan 600 pikkuhiljaa. Nyt lähemmäs sinne ainakin toukokuuhun mennessä. Paljon Toni teki salikisoissa? Yhteistulosta en kyllä muista, mutta olisiko penkki ollut 95, maasta tuli 205 ja 210 tuli ylös, mutta sitä ei hyväksytty. Ja sitten kyykyssä tuli 140 hyväksytysti. Ja 50kin tuli nyt. Joo, siinä tapahtui se horjahdus siinä lopussa. Mä olin takajalalla. Joo. Taakse. Yhdessä olette nyt reenailu vähän samalla ohjelmallakin. Ja Joo, no siis sen jälkeen sitten viime salikisojen jälkeen Intissähän se oli semmoista tosi säännöllisen epäsäännöllistä. Että siinä tuli kyllä semmoista taukoilua, kun oli sitten harjoituksia ja muuta, että se ruokavalio oli kyllä niin pienessä siellä. Että joo. Ja nyt sitten keväällä on meillä jäsenten väliset toukokuun tokapäivä täällä Rasin salilla, niin sit pojat meinaa tulla molemmat tänne, eikö niin nostaa? joo, kyllä. Hyvä. Jatketaan, ruvetaan ottaa lämpöjä ja otetaan kohta vähän reenivideo. Kyllä. Joo, joku menee jonkun yli, kun se kuulostaa siltä. Mulla on tullut samanlainen ääni tulee, kun mä nostan oikealta jalkani tuolla selkärangassa. Ihan. Toi se on naksi. Se on välillä tällä puolella. Välillä tällä puolella. Ei pysty. Ei pysty. Hyvä. Hyvän näköistä. Noniin Simo. 120. Hienosti. Ja sitten meille tuli tänne reeniin mukaan Akavoiman uusi jäsen, Talolan Lasse. Terve! Mikäs sulla on Lasse tiivistettynä voimailutausta? No voimailutaustassa on ihan uusi. Mä oon nyt niinku progressiivisesti voimanostoa tehnyt vasta 2025 marras-joulukuun vaihteesta. Mut kehonrakennustausta ja crossfit-tausta on. Et yhteensä painojen kanssa on nosteltua 20 vuotta. No niin, kiva kun oot tänne Rasille päässyt meitin kanssa, niin kuvaillaan vähän sunkin reeniä tänne. Juu, ilo mieli.
135. Hyvä. No niin, Lasse 120. Samoja painoja kuin nuorilla pojilla kyykyssä. Hyvä. Mennä vaan. Yksi vielä. Kausia vaan. No joo, hyvä. Vittu vai. Hienoa. Esine on vähän korkea. Hyvä. Oli hyvä. Samalla lailla vaan. Hienoa. Mennä vaan. Hyvä. No niin, sitten mennään vaan. Neljä. Vittu vai. Anna mennä vaan. 5. Pari vielä. Ei panna mitään. Ja 2. No joo. Oma hoppa. Hyvä pojat. Rolling. Yes. Hieno. Liikkuu. Joo. Mä oon korviin menoksi. No niin, mitäs reeni Simo meni tänne? No, yksi harja itse asiassa veto vielä jäljellä, mutta hyvin on kyllä mennyt. Että kyykyssä mennään koko ajan eteenpäin, että tekniikkaa hiotaan ja vähän sitä liikerataa, että pysyy semmoinen jämäkkyys siinä. Ja siinä on mennyt kyllä hirveästi eteenpäin. Ja nyt sitten veto, se on vaan selän ojentamista kyllä tällä hetkellä. No niin. Se menee mukavasti kyllä, mutta hyvin on mennyt.
hyvässä porukassa. Ja Tonilla, mites meni kyykyt? Ja... No, kyykyt ihan ok. Totta kai vanhemmilta ja viisaammilta tulee hyviä vinkkejä sen, mitä oikeasti tekee väärin. Joo. Niitä nyt lähdetään koettamaan sitten parantaa. Veto näytti mallikkaalta. Joo, vedot lähtee ihan kivasti. Hyvä, tästä kohti kevään kisoja. Kyllä. Pyörii. No niin. Mm.